Joko salonlima seitikki tai kangaslima seitikki. Salonlima seitikki oli sen tunti siitä, että täältä jalan tyvestä tyveä eikä niin kuin tällä raaputetaan ja otetaan tuoksunäyte. Jos tuoksuu hunajalle, se on salonlima seitikki. Jos ei tuoksu ja se on tämän näköinen, niin tämä on kangaslima seitikki. Ja niinhän se sitä on. Sitähän se on. Siis kangaslima seitikki kasvaa. Tämä voisi ihan hyvin olla, siis tämä, niin kuin tämä kasvupaikka on semmoinen, että tämä sopisi sekä kankaaksi että tämmöisi vähän niin kuin synkemmäksi tai enemmän kuusivoittoiseksi. Se on sattumaa, kun tällä kännykkäkameralla ottaa kuvan, se on sattumaa. Sen terävyys, jos ei se ole tuettu. Ja tukeahan sitä voisi, jos olisi viitselleisyyttä. Tuolta me tultiin. Jos haluat, niin käännytään. Joo, täällä on sitten mustatorvisieniä, kuten huomaat. Älä astu päälle, siinähän on semmonen, siis Craterellus cornucopioides. Ja tätä toimitan yhdelle ravintolalle sieniä, ja tätä lähinnä on nyt tämmöisistä ruokasienistä nyt. Tästä on ollut pientä kysyntää, kun näitä on hiukan alkanut tulla. Odotapas hetki. Niin, tässä on semmoinen, että tämä otetaan seuraavalla tavalla, että otetaan maasta irti. Sinne yleensä jää tämmöinen, että tässä on, niin otetaan tämä jalan tyvi pois, niin saadaan tuo maa-aines sieltä pois. Tämä on periaatteessa nyt voisi puhaltaa läpi, tänne voi jäädä, sinne joku männyn neulanen tai kuusen neulanen, mutta lähellä männyn neulanen tai sitten koivun siemen sieltä sisältä löytyy. Ja nehän ei ole vaarallisia, vaikka ajatellaan ruokasienenäkin tätä. Eli semmoinen tapaus tämä mustatorvisieni. Sitähän on vaikea, kun se on vähän niin kuin semmoinen mustunut haavan lehti, joka on mennyt kerälle. Niin siltähän se näyttää. Sen takia sitä on vaikea löytää. Mä satuin tietämään, että tässä on. Sitten kun se on vielä lahottaja, mitä ilmeisesti pelkästään lahottaja, niin se kasvaa muutaman vuoden sillä paikalla, niin kauan kuin lahotettavaa riittää, ja sitten saattaa häipyä siitä. Toisin kuin juurisienet, jotka voivat kasvaa pitkiä aikoja, siis kymmeniä vuosia suurin piirtein samalla paikalla. Rihmastot vähän laajenee, niin kuin kantarellin rihmastokin, niin kuin parikymmentä senttiä kehä laajenee vuosittain.